Terve vaan, sä tsiigaat Staran videopodcastia ja me hienosti nämä asiat lausuvat nuoret ihmiset olemme Negatiiveyhtyeen Antti. Sir Kristus. Nokki. Juu. Tampereella kun ollaan Tammerfestissä, niin ei voida sivuuttaa erästä tärkeää tamperelaista asiaa, nimittäin mustaa makkaraa. Ja sitä on tänään tullut meille maistelemaan suoraan Jenkkirundilta Siksenää naisyhtyä Jyrki Kuusisi. Moro! Terve, terve ja ehkä moro on se oikea sana tässä tilanteessa. Kyllä, kyllä, tässä kaupungissa. Lähdetään ihan, voisi sanoa, bisnespuolelta liikkeelle. Mites toi Jenkkirundi, sä oot suoraan tullut sieltä? Joo, eli tässä oli tämmönen tiukka tahti, että tiistaina soitettiin vielä Philadelphiassa ja sitten keskiviikko oli niin sanottu välipäivä, joka silloin tällöin käytetään matkustukseen ja niin kuin tässäkin tapauksessa. Sitten oltiin Arvikka-festareilla Ruotsissa torstaina ja eilen Rockperrys Vaasassa ja nyt on sitten ainakin mun laskujen mukaan lauantai eli Tammerfest ja mustamakkarapäivä. Eli aika tuommoinen haipakka juttu ja sitä ennen tosiaan oltiin kuukausi tuolla Jenkeissä. Jo toistamiseen tänä vuonna rundilla. Mm. Siellä on aika hyvä pöhinä ilmeisesti päällä. No se on semmoinen maa, että siellä kantsii niin kuin takoon rautaa välittömästi, kun se on kuumaa. Että, siis me oltiin eka alkuvuodesta Cradle of Filthy lämpärinä. Mm. Ja nyt sitten niin kuin vedettiin ihan oma rundi, oltiin niin kuin se pääbändi. Ja varmaan tuossa alle puolen vuoden sisällä mennään vielä uudestaan taas. Et se on semmoinen, että siellä pitää käydä useasti ja niin edelleen. Ja nyt jos siellä meillä vähän tapahtuu, niin sit se on tietysti mielekästä heilua siellä. Mutta toisaalta meiltä tuli uusi levy nyt maaliskuussa. Me ollaan kierretty heti sen ilmestymisen jälkeen niin kuin koko Eurooppa, Venäjä. Ja sitten tietysti mentiin just tämän uuden levyn tiimoilta seuraavana. Oli vuorossa Jenkit. Ja nyt sitten on festarikesä, jota eletään tässä. Tammerfestareilla ollaan tänään ja sitten jo koko loppukesä kaiken maailman muilla festareilla Euroopassa ja Suomen ulkopuolella ja Suomessakin kyllä. Minkälaisia muistoja sulla on tästä Tammerfestistä aikaisemmilta vuosilta? Jotenkin tämä on niin kuin semmoinen, koska tämä on kaupunkifestari, niin tämä on silleen niin kuin easy, että järjestelyt on hyvät ja saniteettilla, että tuommoista on niinku olemassa, ettei ole, eikä hyttysiä ole ja tolleen. Et silleen, niinku, tämähän on ihan mainio, hauska, loistava festari. Mahtavaa ja välillä on aikaa sitten syödäkin jotain. Ja nyt sitten prinsessat vois kertoa, että mikäs idea tämä mustamakkarahomma on? Joo, eli mä tuossa yhtenä päivänä luin yhden iltapäivälehden festariliitteestä, että Jyrki olisi halunnut Backstagelle mustaa makkaraa Tammerfesteille. Ja ajateltiin sitten, että kun ollaan me kaksi töissä Tapolan Tammelantorin mustamakkaran myyntipisteellä, niin ajateltiin tehdä sitten jotain asian hyväksi. Wow. Ja tarjota pojille mustaa makkaraa ihan silleen tervetuloa Tampereelle. Ja kiitos hyvästä keikasta. Niin, jo etukäteen silleen. Joo. Mutta kyllä tällä jaksaa varmaan sen vetääkin. Että loistavaa. Ja mä uskon, että muut jäpät tulee olemaan yhtä innoissaan, koska tuo mustamakkaran juttu on ihan, tää oli ihan tosi juttu, että nerokas haastattelija kysyy, että mitä mieltä mustasta makkarasta tämmöiseen tähän festarilehtoon, jota mä en ole itse nähnyt, mutta sitten viimeksi kun me ollaan oltu Tammerfestareilla, niin sitten lähdettiin keikkadösällä himaa kohti, mutta silleen niin kun kierrättiin mustamakkarakiskan pisteen kautta ihan varta vasten, niin nyt ei tarvitse tehdä sitä kierrosta, että niin, tämä on ihan silkkaa ajansäästöä. Niin kuin. Ja tälleen mukava palkinto raskaan, mutta tämmöisen pitkän keikka niin kuin tiimellyksen jälkeen, niin sitten vähän pistää kootinkin miettimään, kun, tai ottaa maan relaa, kun täyttää vatsassa tuolla matskulla. Toi on nimenomaan, toihan on gootti meininki, silleen, niin kuin vampyyri, ainoa oikea vampyyrimakkara on niin kuin musta makkara. Todellakin. Ja itse asiassa kun ton ensin syö, niin tuossa on vielä 5 kiloa lisää sitä, great, että koko bändille riittää tasan varmasti. Niin, kyllä palomatkalle vähän aposteltavaa. Kyllä. Silleen, niin kuin. Olisiko tytöllä mitään kysyttävää? Sieltä löytyy. Joo, mä oon tässä vähän miettinyt, että kun sulla on tommonen upea, suorastaan ihan jumalainen ääni, niin olisiko mahdollista joskus kuulla jotain, heittäisit siellä lavalla suomen kielellä? Mä oon tässä, on tulossa semmonen satulevyjuttu, jossa mä oon mukana ja mä oon vähän kokeillut sitä suomen kielen lauleskelua siinä. Ja mä en ihan varmasti, en osaa vielä sanoa missä vaiheessa sen kanssa ollaan, mutta se ei ole se hullumpaa silleen. Niin kuin, ja,
ehkä ei 69ice-nimikkeellä varmaan, mutta kaikki on mahdollista, että kiitos vihjeestä, että otetaan korvan taakse, mutta ehkä semmoisen lastenmusajuttu, jos kaikki menee niin kuin on suunniteltu, niin sieltä voi tulla jotain yllättäviäkin juttuja meikäläisen suomen kielen suomen kielellä laulamana. Niin, suomen kielen levy siis jossain vaiheessa ehkä tulossa. Kerrotaan niitä satuja. Ehkä toikin oli satu. No niin, me jatketaan täällä Tammerfestissä mustamakkaran syönnillä ja siksi nämä naiset tuossa lavalla muutaman tunnin kuluttua. Ja ikävä kyllä siinä vaiheessa, kun tämä video on teidän ruuduillanne, niin bändi on jo lopettanut keikan ja suunnannut uusiin kuvioihin ja uusiin maihin.